Happasen ruukas aina sanoa, että päivätär se tulee vielä takaisin. Sehän on se auringon jumalatar se. En ole koskaan nähnyt aurinkoa, mutta kyllä se on sieltä tulossa. Tiedemiehet on sanonut, että lämpötila vielä vain nousee. Tiedä häntä. En tiedä. En tiedä, mutta minä ainakin otan aurinkoa. Kais tuossa vuoressa, niin jäät sulaa ja tässä on täydellinen järvi. Tervetuloa Sallaan, Suomen kylmimpään paikkaan. Me haluamme järjestää täällä kisat, vuoden 2032 kesäkisat. Ja tuolla meillä tulee olemaan biitsikenttä. Lämpö tulee! Kiitos ilmastonmuutokselle. Niin mä lumi tuolla, niin se tulee olemaan hiekkaa sitten silloin. Talvi tulee olemaan paljon lyhyempi. Ei enää lumisia tuntureita, vain alamäki pyöräilyä. Eihän tätä malta odottaa enää, sulaa nuo lumeet lopullisesti. Ei enää liukkaita jäätiköitä. Kiitos ilmaston lämpenemisestä. Tähän meille tulee stadion. Warm heart, we have it. Warm place, coming soon. Mitä oot mieltä? Salla 2032. Ja se kuulostaa hyvältä. Hey, you really want the games here?